Korisliigan ottelu, BC Nokia, KTV Basket, saatu Harjun Lingotasolle päätökseen lukemiin 194. Ja ensimmäisenä haastattelussa vierasjoukkueelta Vili Nyyman. Vili, siinä oli aika tiukka matsi tänään, 40 minuuttia ei ihan riittänyt, että mentiin jatkoon. Miten itse näit peli? Joo, tosiaan kova fyysinen peli, molemmat joukkueet pelasivat hyviä, molemmilla joukkueilla oli hyvät hetkessä pelin sisällä, että sillä tavalla niin kuin siltä kannalta ihan mukava ottelu pelata. Oliko siellä joku syy, minkä takia tänään jäi vähän vajaksi, että ihan pystytty lopussa nappaamaan voittoa? No, se on ehkä varmaan se on se syy, että me pelattiin tänään meitä parempaa koripallojoukkuetta vastaan, ja varsinkin kun niin kuin katsoa meidän edellisiä viimeistä niin 7-8 peliä, tämä oli niin kuin roima parannus niin kuin siihen, jos me tällä tasolla pystytään pelaamaan seuraavat 10 peliä alemmas jatkossa, niin veikkaan, että me ollaan ihan kyllä niin kuin hyvässä paikassa. All right, mulla ei sen enempää, niin kiitos kommenteista. Kiitos. Ja seuraavaksi haastattelussa KTV Basketin päävalmentaja Roope Mäkelä. Aika tiukka peli nähtiin tänään Nokialla, ja jatkothan siinä oli sitten tiedossa, niin miten itse näet pelin? No, ensinnäkin onnittelut Nokialle voitosta. Siis harmittaa tappio, mutta meiltä hyvä tasonnosto. Niin kuin me ollaan kuitenkin rämmitty viime aikoina, ja ei olla mun mielestä pelattu sillä tasolla, miten meidän niin kuin materiaali edellyttää, ja ollut tiettyjä vaikeuksia. Tämä oli niin kuin antaa hyvän startin jatkosarjaan, että me pystytään, Nokia on ihan mitallisuosikki jengi ilman muuta, pystytään Nokia haastaa tällä tavalla, ja pienestä se oli kiinni. Siinä oli kova kolkki tuli tuohon loppuun, ja me heitettiin vapparit ohi, inhimillisiä juttuja, mutta lähellä oltiin. Mä oon tosi ylpeä meidän, varsinkin tokan jakson pelistä. Meillä oli, Nokia tulee tosi aggressiivisesti riistämään palloa, kun lähdetään nopeeseen, ja meillä oli 9 menetystä. Semmoista menetystä, joka maksoi korin melkein aina ekalla jaksolla. Tokalla jaksolla oltiin tosi fiksuja, meillä oli vain 5 menetystä, me piettiin pallosta huolta, me etittiin hyvät heittopaikat. Otettiin hyvää korista, muutama stoppi enemmän, muutama vähän kovempaa pelattu peli. Tapetaan Murphyin vastaan alla, niin taas kääntynyt. Kyllä. Koitko sä esille tuon tason noston, sama minkä Vili tuossa aikaisemmin, niin oliko se ihan kokonaisvaltaista tason nosto vai oliko se tiettyjä kohtia, missä te parannatte huomattavasti? No ihan kokonaisvaltaista. Siinä oli Kauhajokin pelissä, vaikka me hävittiin sen, niin meillä oli eka vartti on hyvä, ja tänään pystyttiin suht kohtaisen se peli koko ajan, että meillä on silleen kuitenkin niin kuin hyvä tilanne, että joo, on ollut vaikeaa, mutta jätkät on treenannut hyvin, se on tietysti niin kuin kaiken lähtökohtaa. Että sanoin tuossa lehdistössäkin, että niin paljon kuin harmittaakin tappiotaan kilpaurheilua ja oltiin niin lähellä, niin tässä oli tosi paljon hyvää. Jes. Mä kiitän kommenteista ja toivon tsemppiä seuraavaan peliin. Kiitos. Yes. Seuraavaksi haastattelussa BC Nokian päävalmentaja Greg Gibson. Greg, first of all, congrats for a big win tonight. Thanks, Tino. So, 4 quarters wasn't enough tonight and we got quite nice overtime game. How did you see the game? Yeah, sometimes 4 quarters isn't enough, but thankfully we did enough to win the game. Obviously, as coach, you go to the negative side of things first. You know, why do we spoil an 8-point lead? Why do we spoil a 10-point lead? You know, first half, I just didn't think we were so focused, and maybe I did a bad job against switching situations. I thought we were stagnant on offense. But, you know, to the guys' credit, it wasn't pretty, but we managed to find a way to win the basketball game. And as we know, now it's February. That's what matters most. But with that too, you know, we can't at any stage now be comfortable. We've got a lot of work to do. So was there any specific parts that you weren't satisfied tonight? Well, I thought, you know, the first half, we turned the ball over 9 or 10 times the first half. That's way too many turnovers. We're averaging just 12 for a game. To our credit, I think we only had 3 the second half, so that was good. Just those inopportunity offensive rebounds, you know, you get a good stop or you force a tough shot, not being able to come up with the defensive rebound is kind of that's a tough one when you give a second chance opportunity, and we gave up a few of those.
Yeah, we'll go back and watch the film, but you know the main thing is the guys stay to it. I felt like there was never any panic, even at the the last 2 minutes in regulation when it was tied. We had a couple decent possessions on offense. Just couldn't get a stop there at the end of regulation. But to the guys' credit, like I said, we got just enough stops in overtime to pull it out. All right. Thanks for the comments, and season continues already next week. So that's right. So I'll thank you for the comments and wish you good luck for the next game. Appreciate it, Tino. Kiitos. Ja viimeisenä haastatteluun ollaan saatu BC Nokian kapteeni Niko Mattila. Ensinnäkin onnittelut kovasta voitosta. Kiitos. Tosiaan saatiin sut tänne suoraan tuolta meet and greet -tapahtumasta. Oliko paljon faneja jäänyt teille tervehtymään? Oli ihan mukava tapahtuma, että ei ollut ehkä paras peli meiltä, mutta ehkä yleisöystävällinen peli, että oli hyvin porukkaa, oli ihan kiva. Porukka tuli vähän juttelemaan ja pyytää nimmareita, niin ne on ihan mukavia tapahtumia. Vähän pystyy sitten, mekin pystytään vähän sitten niin kuin fanien kanssa juttelemaan ja näin poispäin, että ihan kivoja juttuja. Kyllä, se on oikein hieno juttu. No, pelistä aika, niin kuin sanoin, tiukka peli nähtiin täällä Harjuniitossa. Ja päästiin siinä sitten viime sekunnillakin koittamaan, että tulisiko se voitto vielä varsinaisella peliajalla, mutta jatkoille mentiin kuitenkin. Miten itse näit pelin kulun? No, eka puoli aikaa minusta tuntui, että meillä oli 10 menetystä siinä ekaan puoli aikaa. Ja ei ollut ehkä ihan meiltä semmoinen terävin lähtö, mitä meillä on. Minusta meillä on tosi hyvin koko kauden melkein ollut, että alut on ollut tosi hyvin, mutta tänään ei ollut ehkä. Ja ehkä kaverin semmoinen passiivinen ja vaihtava puolustus sai meidät sitten vähän semmoiseen, että me ruvettiin vähän puskeen itsekseen ja pakottaan sitä palloa, että ei saatu ehkä sitä meidän normaali hyökkäysflowta siinä. Ja tai silloin kun välillä kun saatiin, niin musta tuntui, että sitten me vedettiin semmoinen hyvä rani. Mehän oltiin melkein parikymmentä vissiin parhaillaan johos, että sitten vähän ehkä, en tiedä, otettiin jalkaa taas kaasulta, mikä on ollut meillä vähän ongelma moneskin pelissä, että sitten kun me päästään sinne 15-20 pinnan johtoon, niin sitten me vähän niin kuin ruvetaan ehkä löysäilemään, en tiedä. Toki ei mitään vastustajalta pois, he pelasivat heittyy ihan hyvin ja näin poispäin, mutta kyllä meillä tuohon jäi paljon parannettavaakin. Kyllä, tosiaan nyt on runkosarja paketissa. Seuraavaksi edessä ylempi jatkosarja. Siellä toisessa pelissä niin Korihait kukisti Seagullsin, niin nyt tässä käsittääkseni ollaan tasapisteessä, lähdetään teoriassa jaetulta ykkössijalta. Mitä miettii tätä ylempi jatkosarja herättää? No, kovia pelejä, että ei sinänsä valmistaudutaan sinne kevään koviin peleihin sitten ja mun mielestä se on ehkä eniten se just, että sit saadaan hyviä pelejä tähän alle ja toivottavasti ollaan sitten keväällä niin kuin oikeasti valmiita, kun ne kunnon pelit alkaa. Että ei se ole sarjasijoitus nyt sinänsä niin merkkaa, että kuitenkin sitten kun kevät tulee, niin ne tärkeimmät pelit pitää voittaa ja pitää voittaa ihan kuka vaan, jos haluaa sen mestaruuden voittaa. Että ja sitten me totta kai lähdetään tavoittelemaan, että nyt pistetään työsaappaat jalkaa ja reenataan ja pelataan ja ei muuta kuin kevättä kohti. No näin me tehdään, ja kevästä puheen ollen, niin tänään ehkä ekaa kertaa tällä kaudella niin nähtiin vähän jopa playoff-henkeä täällä tai oikeastaan Harjuniitossa ensimmäistä kertaa ikinä, että aika komea tunnelma oli ja fanit piti oikein hienoa meteliä. Onko mitään lopputerveisiä tähän vielä haastiksen loppuun niin faneille? Oli erinomainen tunnelma, että sitä lisää vaan tosi jatkopeleissä, niin saadaan sen verran pieni tämä halli, että saadaan kyllä todella hyvä tunnelma tänne, niin on kyllä tosi kiva, että saa semmoista lisäenergiaa ihan varmasti jokainen meistä tonne, että kun noin kova meno on päällä tuo, että ei muuta kuin joka pelissä sama. All right. Mä kiitän kommenteista, toivotan tsemppiä seuraavaan peliin. Yes. Nähdään täällä sitten seuraavassa jatkosarjan kotiottelussa. Kiitos. Kiitos.